Antonio Tramfo ja Photoshop kuvan käsittelyä Nikon Color Effect lisäfilterillä. Tehdään kuvan alkusäädöt Adobe Bridgellä ja säädetään mustat ja valkoiset kohdat kohdalleen. Avataan Nikon Color Effect ja otetaan High sekä laitetaan säädöt kohdalleen. Sitten se tekee ihan oman tason Photoshopille ja tehdään siihen musta maski. Avataan Nikon Color Effect uudestaan ja nyt otetaan Bypass sekä laitetaan ne säädöt taas kohdalleen. Vielä kerran avataan Nikon Color Effect ja nyt otetaan Dynamic Skin Softener sekä laitetaan nekin säädöt ihan kohdalleen. Tää Dynamic Skin Softener on aika helppo, ei tarvitse kerran ottaa pipetillä. Ja sitten me aletaan tekemään, otetaan toi peittävyys, laitetaan tästä ekasta maskista tai tästä tasosta haikkeista, niin laitetaan 3:6 ja pensseli me laitetaan 3:4 ja sitten me lähdetään maalaamaan tätä ihoa, koko tätä mun vartaloa ja mun vaatetta ja sitten me katsotaan, niin tässä on tulos, että se vaalenee näin paljon sitten tosta noin. Liikaa ei kannata alkaa tää on muutenkin aika valkoinen kuva joo. Ja sitten otetaan toi toinen layeri, eli toi Bypass. Ja sille tehdään ihan samanlainen tommonen, lähdetään maalaamaan ja otetaan hiukset ja koko vartalo ja sitten me otetaan tää Dynamic Skin Softener ja sillä tehdään sitten tää ihon pehmennys. Joo, tää on ihan helppo ja sitten se iho tulee paljon pehmeämmäksi ja tälleen sä saat sit hyvin tästä näet kun painetaan noita silmien kohdalta, niin tässä on niinku lopputulos, minkälaisen eron se tekee tuohon kuvan käsittelyyn. Ja sit mulla on tämmönen oma niinku tämmönen menetelmä, millä mä teen oman ihonpuhdistuksen. Joo, mä teen tämmösen ihopuhdistuksen, mä laitan siihen 4 layeriä ja sitten siihen viimeiseen layeriin mä laitan valkoisen tason, maskin ja sitten siihen sen alapuolelle mä laitan tuolta suodatin ja otan muut ja sekä siihen laitan ylipäästön. Ja ylipäästön layeri alapuolelle mä teen samanlaisen, eli me hakee tuolta suodattimesta kohinan ja otan medianiin. Ja siihen medianiin laitetaan joku 15 säädöt. Ja sitten sekoitustila laitetaan sulauttava. Ja sitten kun me ollaan otettu se sulauttava, niin sitten me vaihdetaankin Photoshop CS5:lle. Joo, ja sitten me vaihdettiin Photoshop CS5, koska tässä uudessa Photoshopissa mulla ei ole sitä Surface Blurria, jolla saa terävöitettyä. Mulla on siihenkin oma menetelmä, teen se 2 layeria ja sitten vaan sekoitustilat, kirkas valo ja sitten sieltä mä hoidan siitä omalla systeemillä. Tässä sulla on ennen ja jälkeen.